Jee. Yeah. Meikä Rölli, tulevana lauantaina meillä on ekaa kertaa punkkaa tai kuolebileet Henkassa. Meille tulee Soul Valpio bändi. En tiedä kuinka moni oli kahtomassa esimerkiksi Freestyle tiistailla, kun Soul Valpio oli vieraana, niin silloinhan meininki oli ihan tajut. Lisäksi tyyppi vaikutti Urbanin legendassa joskus 2000-luvun alussa. Se on tulossa nyt lauantaina. Tulkaa kaikki meistoin kahtomaan kello 21 eteenpäin. Femman liput, se menee näin. Sitten tulee sun valpion bändi, elikkä kuopio vetää hauvat tai kätti. No niin, me vedetään freestyliin, mutti henkkaa normaalisti freetimeen. No niin, keittää hommaa ennen ja jatkuu vaan täällä, jota saanut tappua. No niin, ja bändi täällä soitelee, jes ja koloa tasoitelee. Me jopa juomalla, ja kohta täytetään vittu mahamme ruoalla. Joo, elikkä fuukas aika kuole mikä muukaan, kaikki tulee tänne huutaa. Joo, yhden uhra huutaa, olta joua. Eikä halu tehdä oikeastaan yhtään mitään, mut haluan tänään ne lisää. Ja silloin myöskin freestyle jameja, joo, ja heittää nelosia taikka taseja. Joo, sitten bändi nyt me lopettaa, mutta taikka kuolla enempää en voi lopettaa. Yeah, STK, mutta taikka kuolle, DIR, DIKK, Soul Valpio Band. Lauantaina 21.12.2013, sinne siis! Hey!